5, 4, 3, 2, 1, mene! Sinne oikealle menee. Ei ihan mahdottomasti. Mitenhän tuo mennään? Suoraanhan tuo, tuolta kääntyy, peltomutka on, mutta minkälainen, vähän vaan, joo, loivasti menee, loivasti vaan, siitä vaan yli, tuosta ei tiiä, tuolta kääntyy oikealle, tuolta kääntyy, mutta mihin, ja tiukka vasen. Kyllä näen miten kääntyy. Ja tuolta oikee, taitaa olla lähes 90. Ja toinen samanlainen. Ja tuolta nypyn jälkeen oikealle kääntyy. Ja oikealle vähän. Tuosta vissiin melko oikealle vähän tuosta ja vähän vasenta, virraa, tuosta menee vielä, tää on ennakkomerkki, tästä vasen tiukka, ja täällä on 90, ennakkomerkki, ja 90 oikee, tiukka. Tuolta menee oikeelle, ei ihan hirveästi. Tää menee enemmän. Samanlainen vasemmalla, ei paha. Oikeelle samanlainen. Huomio, silta, metallikaiteet tässä. Ja vasemmalle, ei tai olla paha. Samanlainen. Vähän tiukempi. On paljonkin. Hyvä. Oikeelle. Hei, kirraa vähän. Vasempaa samanlainen. Oiva oikee. Tuosta ei tiedä melkein suoraan. Ja vähän oikeelle. Täällä on yleisö. Vasen samanlainen. Oikealle kääntyy tosta nypyn jälkeen. Tuolta vasempaa. Vähän tiukempi. Aukee. Oikealle. Vähän menee oikealle. Siitäkin menee jonkun vähän. Joo. Siitä vähän, heti vasen, heti oikee, heti vasen, vähän se, ei paljon. Tuolta menee vähän enemmän vasempaa, ei paljon. Joo. Siitä vasempaa, vähän enemmän kuin äskenen. Nypyn jälkeen oikeelle. Voi mennä vähän vasenta. Vähän vasenta, ei paljon. Meneekö se oikealle tosta? Menee, ei tiedä, vasempaa heti. Enempi. Tuosta ei tiedä, menee oikealle tuolta. Vasemmalle peltomutka. Menee virraa vähän ja siitä oikealle. Valtionmerkki mutkia. Voi olla vähän tiukkaavia. Tästäkin voi olla jonkinlaisia. Ei ole hirveen tiukka. Vähän kirraa. Kirraa.
vasempaa, ei paljon. Sieltä oikealle vähän enemmän kuin äskenä. Oikealle jonkun verran, mutta en tiedä. Siitäkin menee oikealle, mutta tuo voi mennä jonkun verran. Tiukka. Vasempaa, samanlainen. Siitä voi mennä ja tuolta oikealle. Ja vasenta heti vähän. Mäenpäältä menee oikealle. En tiedä paljon. Tuosta ei tiedä meneekö. Oikealle kääntyy. Ennakkomerkki. Maali. 6-16. Sehän oli veike pyöreä. Joo. Jarrut kärryvät nyt ihan eri tavalla kuin viimeksi.